Yeah. Oh. Yeah. Joo! Olen ottanut teitä. Eiköhän aloitetaan. No niin, ihan ekaksi, että kun päästään tähän kahvinkeittoon, niin tarvitaan tietenkin ensimmäisenä totta kai kahvipavut. Mä tykkään tuoreista. Totta kai seuraavaksi tarvitaan suodatin pussit. Mä tykkään pitää täällä kylmässä. Sakato aina freesi. Nyt kun meillä on meidän kahvi sekä suodatin pussi, voi halutessaan kahviin lisätä muita lisukkeita, kuten sokeri tai halutessaan alkoholi. Seuraavaksi kun olet havainnollistanut kahvinkeittimesi sijainnin, niin avaa vesi sekä kahvipullo säiliöön ja tarkista, että se on tyhjä. Sen jälkeen voit asettaa sinne suodatin pussisi ja sitten voin lisää sen jälkeen kahvipurut. Kahvinkeittoon tarvitsemme myös vettä ja käyttäen kahvinkeittimen mittakulhokannun omaa kätevää mittausjärjestelmää voimme laittaa sinne niin paljon kahvia kuin sinulla on ystäviä. Ja asetetaan kulho sille kuuluvalle paikalleen sekä suljemme kannen. Nyt kun kaikki tarvittavat ainesosat ovat kahvinkeittimessä, tarvitsee vain enää sijoittaa sormesi on-off-kytkimelle